Musta tuntuu, että meillä monilla on tää sama ongelma. Haluttaisiin lähteä kielimatkalle enemmän kuin mitään muuta, mutta se on niin kallis, että me ei vaan pystytä varaamaan sitä. No, tässä videossa mä kerron sulle erilaisia tapoja, millä sä voit tienata rahaa kielimatkalle. Ja tää on varmasti siis ihan tosi monen ongelma. Ja sen takia mä nyt ajattelin kuvata videon tästä. Ja toivottavasti tää auttaisi sua säästään kielimatkaan. Ja joo. Mä voisin tässä alussa vaikka kertoa sille yleisesti kielimatkoista, ja sitten mä voisin alkaa kertoa, että miten semmoiselle voi säästää. Eli kielimatka on siis matka ulkomaille, jossa yhdistyy sen paikallisen kielen opiskelu ja kans sen paikalliseen kulttuuriin tutustuminen. Yksi tämmönen järjestö, joka järjestää kielimatkoja, on EF. Ja mä oon itse siis haluaisin lähteä EF:n kanssa kielimatkalle, ja mä oon myös EF:n ambassadori. Ja EF järjestää tosiaan kielimatkoja ihan kaiken ikäisille ihan 7-vuotiaasta lähtien. Et miettikää, että voitte lähteä 7-vuotiaana ulkomaille opiskelemaan jonkun maan kieltä ja tutustua uusiin kavereihin ja oppisemaan kulttuuria ja pääsen tekemään kaikkea hauskaa. Ja vielä ilman vanhempia. Miettikää. Ja nämä kielimatkat kestää siis yleensä semmoisen 2-3 viikkoa. Ja mut EF järjestää siis kielimatkojen lisäksi myös ihan ulkomaan vaihtoja, jotka saattaa kestää pisimmillä jopa 11 kuukautta. Mutta, niin kuin mä aiemmin olen jo sanonut, niin ymmärrettävästi jollain ei saata olla sitä rahallista tilannetta lähteä kielimatkalle, koska ne ei ole aina ihan halpoja. Ja se on tietenkin ihan ymmärrettävää ja silleen, mutta jos sä silti haluat lähteä kielimatkalle, joka on mun mielestä ainakin tosi semmoinen hyvä ainutlaatuinen kokemus, missä sä myös opit sen maan kieltä. Esimerkiksi jos sä lähdet vaikka Englantiin, niin sillä kielimatkalla sä opit tosi hyvin englantia. Ja mä oon tosi monilta siis, jotka on käynyt kielimatkoilla kuullut, että siis kielimatkoilla oikeasti oppii sitä kieltä. Sen kaiken hauskan ja kulttuurin lisäksi. Mut joo, pidemmittä puheitta mä voisin alkaa kertoa tapoja, miten säästää kielimatkaan. Eli, no siis, tapoja on tietenkin monia, ja silleen, mutta mä voisin kertoa silleen tässä nyt vähän semmosia yleisimpiä tapoja, ja ainakin, että mitä mä aion itse tehdä, koska en mäkään nyt ehkä ihan tästä voisi lähteä kielimatkalle, että kyllä munkin pitäisi siihen vähän säästää. Tai siis, no kyllähän mun vanhemmat sen maksais, mutta että mäkin maksaisin sitä osan, koska se ei ole tosiaan mikään halpa. Ja joo. Okei, eli tapa numero 1 on mene kesätöihin, koska siis, no ehkä kaikki ei aina huvita mennä kesätöihin, mutta etenkin jos sä tiedät, että jos teet kesätöitä ja saat siitä rahaa, niin sä säästät kielimatkaa varten, jonne sä oikeasti haluut, niin se saattaa myös motivoida sua hakeen kesätöitä. Ja mä aion itsekin ainakin mennä kesätöihin. Ja no yleisiä paikkoja mennä kesätöihin on esim. Prisma, K-Market, S-Market, Tokmanni ja niitä on siis tosi paljon ja ei siis ole vaan kauppoja. Että sä voit, jos sä vaikka harrastat ratsastusta, niin sä voit vaikka kysyä sun tallilta, että voiko tulla sinne vaikka kesätöihin pariksi viikoksi tai jotain. Niin, ja kansi myös siinä haussa kertoo, että sä oot just kiinnostunut kielen opiskelusta, koska sitten se firma saattaa myös ajatella, että se hyötyy susta, koska sä oot just esim. Motivoitunut kielissä. Ja niin, että jotkut firmat saattaa hyötyä siitä ja vaikka sen takia valita sut niihin töihin. Ja sit kun esim. Jäätelökioskit ja kunnat työllistää kans tosi paljon, voi esim. Mennä jonnekin puutarhaan tai jonnekin hautausmaalle, hoitaa niitä, tekee pihatöitä ja et vaihtoehtoja on siis ihan loputtomasti. Okei, sitten tapa numero 2 on myydä sun vanhoja vaatteita. Siis ja paikkoja, joissa voit esim. Myydä on esim. Vinted, tori.fi, kirpputorit ja esim. Selpy. Ja siis joskus sun kansi vaan puhdistaa sun vaatekaapit, koska ainakin mitä mä oon itse huomannut, niin varmaan puolet mun vaatteista on semmosia, mitä mä en ole käyttänyt ihan sikapitkään aikaan, ja vaan lojuu tuolla kaapin pohjalla. Ja mä itse asiassa oon nytten ottanut semmoiseksi projektiksi myydä mun vanhoja vaatteita, ja mä oon tiennyt siitä oikeesti tosi hyvin. Ja tähän mä lisäisin myös vielä, että kaikki muutkin tavarat, käyttötavarat, en mä nyt usko, että te mistään hiuslakkapullosta saatte mitään rahaa, mutta jos teillä nyt on jotain vähän arvokkaampaa, mitä te ette vaikka käytä, niin sit se oikeasti ehdottomasti kannattaa myydä. Okei, sitten 3. tapa on hyödyntää erilaisia alennuksia. EF:lläkin on siis esim. Uuden vuoden aikaan alennuksia ja sitten kans early bird alennuksia, jos vaikka
ostat sun kielimatkan. Mä en nyt muista siis sitä päivämäärää, mutta olisiko se ollut jossain syyskuussa veikkaisin. Niin että jos sä niin ostat siihen asti niin sun seuraavan kesän kielimatkan, niin sit sä saat sä saat sen alennetun hinnan, että sekin niin auttaa. Ja kans käyttää erilaisia alekoodeja. Esim. Tässä on mun alekoodi. Ja sillä saat -100 € kaikista EF:n kielimatkoista. Ja tietenkään se ei nyt maksa siitä sun koko matkaa, mutta sillä saat kuitenkin alennusta ja kannattaa hyödyntää. Tässä olikin nämä mun vinkit ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja kommentteihin voi aina laittaa erilaisia videoehdotuksia, jos teillä on. Ja ottakaa myös seurantaan mun muut somet, eli TikTok ja IG. Ja mun TikTokissa on siis jo videoita jonkun verran, mutta mun IG:ssä ei vielä oikein ole, en mä oikein aktivoitunut siellä vielä. Ja mutta toivottavasti tykkäsitte taas tästä mun Ambassador miten kerätä rahaa videosta. Ja kiitos, että katsoit tänne asti ja nähdään ensi videossa. Moikka!